No niin, ammutaan Marlinilla tässä vähän aatekin vaimentajaa lyhyenä pitkänä ja sitten laitetaan tommonen Finbreakin nysätumppi ihan niin kuin vertailun vuoksi tähän. Aatekia on aika paljon katsellut semmosia videoita tuolta YouTubessa, missä on kehuttu sitten, että rekyyli poistuu hyvin. Tarkoitus on mitata myös ääntä, mutta valitettavasti jotain pakkasongelmaa ja vanha tietokone. Meillä on verkkovirta tässä, mutta ei vaan saatu tulille tuota mittaria, mutta mittaamme nyt sitten edes tämän rekyylin. Ja noin. Katsotaan kuinka käy. Lataus on 3,2 grammaa ja ruodin paino 250 grammaa. Noin ja katsotaan sitä lähtee. No niin, pistetään siihen aatekille tällainen valkoinen pysti ja mitataan ihan tarkka mittakin täältä. 152,5. Ja noin. Sen jälkeen vähän kokoillaan lisää tätä modulia. Tehdään vähän pötköön lisää mittaa. Etuvaimentajana melkoinen pötkö. Eli toi lyhempi oli etuvaimentajana käytännössä. Tällä on nyt 27 senttiä mittaa ja se lyhempi oli tuossa noin pyöreästi tuommoinen 11-12 senttinen se lyhyempi versio. No niin, ja pistetään tästä taas kuulaa pesään ja katsotaan, että mitä se peruuttaa. On pitkänä parempi selvästi. Pistetään tohon ja ...108 senttiä. Että on selvät on lyhyen ja pitkän ero rekyylin poistossa. Sitten otetaan pois tämä aatekki ja laitetaan sinne toi Finbreak. Tarkkuusammunta on tämmönen pitkälti toistakymmentä senttiä tötterö, niin täytyy olla sitä pohjatestiä vähän siinä sitten. Noin ja laitetaan sakoversio tässä koeammunnossa kunnes. Noin ja rekyylin poistoa sitten tässä. No siinä on nyt mitta, mutta laitetaan siihen kohtaan vaikka tuo luoti noin ja otetaan mitta tosta, niin 83. Eli noin. Täällä on tavallaan aatekki lyhyenä, aatekki pitkänä ja siinä on sitten Finbreakki ja sanottaisiko tässä on ero oikeastaan niinkö sanottaisiko, että 27 senttiä, 28 senttiä nostetaan tosta, joo, 27,5 jos ihan tarkkoja ollaan. No, äänitesti jäi tekemättä, toki tää meluaa enempi ja muuta, mutta jos puhutaan tosta suujarrutehosta, että on niinkö hyvä rekyylin poisto, kun laittaa ton lyhyen, niin se on varmaan kevyt ja muuta, mutta rekyylin poisto ei ole kyllä kauhean hyvä, että
tässä on tavallaan ero rekyylipoistossa niin 74-75 senttiä ja tässä on 80 senttiä, että sanotaan, että jo niin 50% on tämä pikkunen lyhkänen parempi kuin se Aatekin lyhyt pätkä. Mutta tämä oli tämmöinen testi, lyhyt talvitesti ja valitettavasti virrat loppu ja vanha Sonin tiatsikka, niin ei vaan saatu tulille sitä. Hyvää alkavaa vuotta kaikille ja töttöröö!